Moi! Tänään olemme aina aurinkoisessa Saunalahdessa ja esittelen teille takana olevan upean ison kivitalon. Tulkaa mukaani, mennään katsomaan mitä kaikkea ihanaa täältä löytyy. Talon arkkitehtuuri tulee hyvin esille olohuoneessa, jonne isot ikkunat tuovat valoa. Ikkunoista aukeaa kauniit näkymät merelle päin. Olohuone jatkuu saumattomasti keittiöön. Tilavassa ja modernissa keittiössä on tyylikkäät kivitasot, tasokkaat kodinkoneet ja jokaisen kotikokin unelma. Kaasuliesi. Talosta löytyy runsaasti makuuhuoneita isonkin perheen tarpeisiin. Alakerran isoin huone on itse asiassa kuin pieni yksiö. Siinä on oma sisäänkäynti ja oma kylpyhuone. Talon yläkerrasta löytyy viihtyisä saunaosasto. Upeat näkymät vai mitä? Taloa ympäröi lähes 1804 rinnetontti, joka on kauniisti viimeistelty istutuksin ja terassein. Mieletön talo vai mitä? Soita minulle, tulen mielelläni esittelemään tätä kaunista kiinteistöä sinulle ja perheellesi. Nähdään näytöillä. Moi moi!